Ka. Tuossahan voisi olla sopiva. Vaan onko tuo kuva kuitenkin vähän epäselvä? Pitääpä kysyä parempaa kuvaa. Voisinko saada paremman kuvan? No, sitten voisikin hakea lisää kahvia. Jaha. On kyllä parempi kuvaa, mutta toisaalta. Onkohan tuo jo liian hyvä? Ettei vaan on netistä haettu. Pitääpä kysyä, että pystytkö laittamaan myös päivän lehden kuvan mukaan? No, kahvia lisää vaan. No nyt siinä on paremman kuvan lisäksi päivänlehti sitten mukana. Mutta voihan tämä nyt silti olla netistä otettu kuva. Kyllähän tätä tuotetta varmaan nyt joku muukin on myynyt. Ja päivänlehti nyt on voinut vaan sattua sinne kuviin. Kysytäänpä, että voisitko mennä myös itse kuviin mukaan? Jaha, kahvia vaan. Kahvia. Jaha. No nyt on parempi kuva, siellä on päivän lehti ja myös myyjä mukana. Mutta hetkinen, mistä minä voin tietää, että onko tässä kuvassa oleva ihminen nyt se, keneksi se itseään sanoo olevan? Voihan tämä nyt olla joku netistä löytynyt kuva, jossa joku on sattunut ottamaan kuvan tämän saman tuotteen kanssa, päivän lehden ja itsensä kanssa. Kuka siinä nyt lieneekin? Pitääpä kysyä, että voisitko laittaa jonkun tietyn ilmeen tai joku asento tai vaatetta. Voisitko laittaa vaan sen oikeaan. Jep. Jaha. Kaapia. No niin, siellä on nyt parempi kuva, siellä on päivän lehti ja siellä on myyjä. Ja asentokin on se, mitä on pyydetty, eli hyppimässä ilmassa. Totta kai länkkärin hattu päässä. Pikkuhiljaa tässä on pakko myöntää, että alkaa vakuuntumaan, että taitaa olla mahdollisesti ihan oikea myyjä kyseessä, mutta toisaalta. Mistäs minä sen voin tietää, että jos joku länkkärihattunen hyypiö nyt on vain yksinkertaisesti ottanut itsestään jotain kaiken maailman hyppimiskuvia internettiin ja laittanut päivän lehtiä ja samaa tuotetta sinne kuviin, että pitääpäs kysyä, että pystyisitkö vielä laittamaan toistuksen noin ja... No niin, haetapas kaapia. Jaha. No niin, nythän tämä vaikuttaa jo pikkuhiljaa ihan oikealta myynti-ilmoitukselta. Siellä on parempi kuva tuotteesta, päivän lehti, itse myyjä, länkkärihattu, hyppely ja sitten henkilöllisyystodistus todistamassa, että on kuvissa myyjä itse, eikä kuka tahansa länkkärihattu hyypiä internetin kaiken maailman palstoilta. Mutta onko tämä tyyppi nyt vähän turhankin innokas myymään tätä tuotettaan? Ettei tässä nyt sittenkin ole jotakin mätää vielä. Jäljellä.
hämärä emmo hyypiö tämä myyjä. Pitääpä kysyä, että oisko sillä antaa joku tuota... Pystyisitkö antamaan... No, sitten voisikin hakea lisää kahvia. Tällä kertaa siellä on nyt parempi kuva tuotteesta. Päivälehti myyjä, hattu vasen käsi, oikea jalka, hyppely, myyjä, henkilötodistus ja suosittelijan puhelinnumero. Kaikki samassa kuvassa. Kyllä. Ainakin se kovasti yrittää. Nyt ei tarvi enää kuin soittaa tälle niin sanotulle suosittelijalle ja kaupat onkin käytännössä tehty. Helppoa kuin heinän teko. Nonni. Sieltä numero puhelimeen ja... soittamaan. Reino. No, Kurmo tässä. Terve. Sain tämän sinun numerosi tuolta Veikolta ja kuulemma voisit toimia hänen suosittelijanaan. No, että mikäs mies se tämä Veikko nyt oikein on ja onko ihan asiallisella asialla oikeaa tavaraa myymässä eikä ole mitään vilunkipeliä. Varastettua, ryövettyä, rikkinäistä tai väärennettyä tavaraa tai muutenkaan petollisen aikeen liikkeellä. No, kyllä se ihan ihan. Vai niin, vai niin. Asiallinen. Niin, että ihan ok tyyppi vai? Ok, kyllä. Joo. Kuulostat kyllä ihan vakuuttavalta, ainakin semivakuuttavalta. Ai, joo. Silleen miedosti vakuuttava olet, mutta tuota... Joo. Kai minun on nyt pakko sinun sanaan nyt luottaa, mutta no niin. Muistapa nyt sitten, että minulla on tämä sinun puhelinnumerosi, että mitä? Jos jotakin jälkiseuraamuksia mitä? Tästä hommasta tulee, niin... Mitä niin. Sä selität? Joo, siis, joo, että jos jotakin jälkiseuraamuksia tulee, niin minulla kuule. Sinun numero tässä on, ja minä varmaan osoitteenkin täältä saa selville. Ja... Halo? Jaha. Siellä ilmeisesti loppu akku kesken tai jotain, mutta asia tuli kuitenkin selväksi. Eiköhän pistetä kuule viestiä sitten, että... Veikolle viesti, että lyödäänpäs kaupat lukkoon. No niin. Paitsi, että tuota. Ehkä mä vielä kuitenkin pärjäsin tuolla nykyisellä. Tarviiko se aina ostaa uutta ja parempaa, kun jos vanahakin vielä... Joo, niin se on. Pistetään toki Veikolle viesti, että kuule myyppä se tavarasi jollekin muulle, että ei kuule enää ole tarvetta. Tai eipä laitetakaan. Tässä on nyt jo sen verran näillä viesteillä häiritty puoli ja toisi. Varsinkin tämä Veikko on pistänyt jatkuvasti jotakin kuvaa minulle tulemaan, että tämä on mennyt ihan älyttömäksi säädöksi koko homma. Siinäkö miettikö itse, mitä on mennyt tekemään? Kaikenlaisia myyjiä sitä näilläkin palstoilla on. Minä kyllä pistä sille, ne en pistä. Saa miettiä, että mitä teki väärin. Muutenkin tuo vitonen on kyllä ihan liikaa jostakin tyhjästä kännykän laatikosta. Ja kun ei saa kahviakaan juo rauhassa. Toivottavasti ei saa myyhtyä koko romua. Hyvänen aika. Niin kahvikin jää. Tai sitä ei jäänytkään. Mennään hakemaan. Voisitko myydä puhelimesi alennuksella? Hintapyyntösi on liian korkea. En osta, jos et anna alennusta.
Kannattaisiko alentaa hintaa? Terveisin, ystävällisin terveisin. Joo, se on parempi, se myy sitten se. Noniin. Häh? No mitäs porukkaa siellä nyt on? Mene muualle sitä tuijottamasta, toisten yksityisasioita. Jos on pakko jotakin tuijottaa, niin kato vaikka tuo. Tai tuo. On nyt muualle siitä. Saa hommia itse tälle tehdä omansa kotona. Mitä pankkitunnuksia sä tulit siihen luikeroimaan? Ala nyt mennä jo siitä. Hop hop, ihme hyypiö. Saa hetken rauhaa. Oh!